No niin, nyt on näitä hankintoja sitä tulevaa matkailuautoa varten ruvettu tekemään ja paketteja on vähintäänkin riittävästi joka paikassa jo nyt, koska sitä autohan siis ei ole mihinkä niitä saata suoraan vietyä. Eli ruvetaanpa availemaan näitä paketteja ja nähdään, että mitä on tullut hankittua ja todennäköisesti vieläkin joudutaan tilaamaan, ei tässä varmasti kaikki ole, mutta semmoiset pakolliset ja välttämättömät, mitä nyt tietää itse, että on välttämättömiä, kun sillä vuokra-autolla ajettiin, niin siellä niitä pääsi pikkusen jo hipistelemään ja tunnustelemaan. Ensimmäisenä meillä täällä sitten on ajokiilat. Merkki Verktor, saksalainen merkki. Ja nämä on perinteiset 4-ramppiset ajokiilat. Nämä on siihen asti, kun ne kestää, niin meidän valinta. Kestäähän ne. Sitten siirrytään vesiteemaan. Vajaan 12 metriä pitkä, kelallinen vesiletku. Ei tarvitse sen kummempaa varastointisysteemiä, erittäin toimiva ratkaisu. No tuon letkukelan kytkemiseksi sitten tietenkin tarvitaan liitin jos toinenkin, jos ei satu valmiina olemaan siinä täyttöpisteellä semmoista, niin valitsin 2 sarjaa Tech4Campiltä. Tietenkään ei ole, tai en löytänyt ainakaan, että olisi yhdessä sarjassa kaikki ne mitä haluaisin. Pienemmästä sarjasta löytyy nämä niin sanotut yleismalliset, pienempi ja isompi liitin ja myös hanaan tuleva, joka siis suoraan hanaan käy, saadaan tuo letku kelaa siihen yhdistettyä. Toinen sarja sitten ratkaisee varastointiongelmat myös, tai kuljetusongelmat. Eli täältä tulee tämmönen komio pussukka Tech4Campiltä. Ja yritän näyttää, että tästä on nimittäin sen verran tää sälää täällä. Liitin jos toinenkin vielä lisäksi täydentämään tuota ensimmäistä sarjaa. Elikkä se liittimistä. Ja sitten vielä vesiteemaa sen verran, että sitten kun ollaan semmoisessa paikassa, että ei saada sitä vettä, niin tämmönen kätevä 3D-tulostettu tratti, joka työnnetään siis siihen reikään ja sitten voidaan kannulla täyttää vettä, jos ei päästä niin sanotusti letkulla täyttämään sitä. Kätevä, yksinkertainen tuote. Ja sitten siihen meidän täyttöhommaan, kun letkulla täytetään, niin se olisi kivaa tietää, että minkä verran sitä vettä on. Ei välttämätöntä ole, mutta kivaa tietää, että minkä verran vettä täytetään. Ihan tämmöinen peruspuutarha vesimittari, joka siis litrona näyttää sen täytetyn määrän. Hyödyke. Ja vesiteemaan viimeisenä sitten tämmöiset viemäritulpat. Astioita tiskatessa niin matkailuautossa kuin siellä leirintäalueen pesupaikalla erittäin kätevät saada allas kiinni ja näissä on myös tämmönen sihtitoiminto, että ei mene ruoanjämät sinne auton putkistoihin tai sinne leirintäalueen putkistoihin. Yksinkertaisuudessaan tämmöiset. Seuraavana päästään osioon sekalaiset tuotteet. Vesivaaka. Välttämätön, että saa auto suoraan. Nanoteippi. Saadaan kiinnitettyä irtoavia tai haluttavia kiinnitettäviä asioita. Tarrasarja. Auton pituus, paino, leveys, korkeus. Tärkeä informaatio kuljettajalle ja apukuljettajalle myös. Silmälasien käyttäjänä niin huomasin siinä vuokra-autossa erittäin rasittavaksi, että kun mennään tunneliin pois, paistaa, sataa, niin jatkuva lasien vaihtaminen. Niin niille ei ollut oikein sellaista paikkaa, mistä ne kätevästi saisi otettua, niin siihen nyt päädyin tämmöiseen aurinkolippaan kiinnitettävään malliin, jolla saadaan kätevästi
yhdellä kädellä lasit laitettua telineeseen. Viimeisenä sitten tämmönen AdBlue-korkin lukituslevy. Koin itse tarpeelliseksi tämän siinä mielessä, että en halua minkäänlaista issueta sen AdBluen kanssa, että sinne joku taikka itse täyttää taikka lisää sinne kuulumatonta tuotetta. Siksi tähän päädyin. Edullinen hankinta estääkseen erittäin kalliit remontit ja korjaukset. Meinas päästä ihan nämä tilatut sähköjohot unohtuu tuohon. Eli 25 metriä sähkökaapelia pistokkeilla, mitkä passaa suoraan autoon ja tolppaan. Toivottavasti. Jos ei, niin sitten on vielä pari tämmöistä adapterikaapelia, että saadaan se homma rokkaamaan. Ja tietenkin niille säilytyspussi. Siinä oli nyt ensimmäinen tuommoinen tilaus, jolla alkuun päästään. Vielähän niitä tarvitaan muitakin tavaroita, mutta tässä nyt tämmöiset pakolliset, mitkä heti tolleen tuli mieleen, että nämä on pakko olla. Ja sitten nuo muutamat tilauksen täydennystuotteet, mitkä on hyvä olla. Kiitos kun katsoit video. Laita alas kommentti, jos sulla on joku idea, joka nyt jäi puuttumaan tästä ensimmäisestä tilauksesta, niin lisätään se siihen seuraavaan. Seuraaviin unboxauksiin.